Noin, nyt se kuvaa. Get ready, 5, 3, 2, 1, go! Ja näin on naisten, 40 naisten yleinen luokka 4 kilsaa vauhdissa. Sinisavolainen räväkemmin siinä sekunnin sisässä Sanna Karjalainen, Liina Miettinen 3. Kati Jokio 4. Laura Sokka 5. Ja siellä on Sinillä on rajut vatit yli 450. Hyvä Sini! Sini 1, Sanna 2, Riina Miettinen 3, Kati Jokio 4, Laura Sokka 5. Tasaisessa rintamassa. Ja 2,5 minuuttia on taivallettu. Sinisavolainen kärjessä edelleen Sanna Karjalainen 2. Kati Jokio 3. Riina Miettinen 4. Laura Sokka 5. Hyvä Sini! Hyvä Sini! Pidä vaan! Ja kärki on mennyt yli puolen väliin ja kaikki muutkin lähestyvät 2 kilometriä. Ja siellä 200-300 watin välillä kaikilla on nuo keskivatit. Sinillä yli 300 keskivatit vielä ja Sanna tasan 300. Sinikärjessä Sanna 2, Kati 3, Riina 4, Laura 5. Hyvä Sini! Hyvin jaksaa! Jaksaa, painaa. Ja kohta enää loppukirje. Enää kilsa. Nyt loppukiri. Hyvin jaksaa Sini. Ja Sanna 1, Sini 2, Riina 3, Kati 4, Laura 5. Ja viimeisellä Kiri vaan nytten. Anna mennä vaan loppuun asti ja nyt. Kati Sini, myös. jaksaa. Sini, nyt loppuun.
Ja Kirsillä 1200 metriä. Mennään. Kyllä kautta 5 minuuttia hetken kuluttua tulee täyteen. Sanna edelleen kärjessä. Reilu 7 sekkaa Sini jäljessä. Riina kolmantena 16 sekkaa. Paina Sini! Kati 20 sekkaa kärjestä. Laura viidentenä. Jaksaa, ei oo paljon enää. Pole. Tulee! Loppuun! Hyvä Sini jaksaa! Nyt loppu Kiri. Nyt ihan viimeiset mehut irti. Ja Sannalla lähtee viimeinen 100 metriä menemään. 5,5 minuuttia täynnä. Hyvä Sini, nyt jaksaa loppuun. Ei oo enää. Ja Nyt enää Sanna 100. vaalissa 5.33.73. Nyt viimeiset kiekat. Hyvä Sini jaksaa. Jee! Ja Sini vaalissa Hyvä Sini! 5.47. Riinalla viimeiset metrit. Hyvä Sini! Ja Riina 5.54. Ja Kati maalissa 5.57. Hyvä Riina, hyvä Kati. Laura jaksaa. Ja Kirsillä noin 300 metriä enää jäljellä. Jaksaa loppuun vaan. Ja Kirsillä 200 metriä enää. Jaksaa. Loppuun. Hyvä Laura. Ja viimeinen 100 metriä Kirsillä. Hyvä Laura. Ja Kirsi maalissa. No niin, hyvä. Sanna 1, Sini 2, Riina 3, Kati 4, Laura 5, Kirsi 6. Hyvä. Laitetaanko mistä laitetaan kiinni? Laitetaanko kiinni mistä? Kiitos. Hyvä veto.